taidehan on niin valtavan laaja käsite nykyään, että niin kuin nämä rajapinnat menee niin kuin ihan miten sattuu ja niin on hyvä. Mutta tota, no, niin se, että tämä niin kuin, että niin kuin saataisiin niin kuin tämä ajatus siitä, että se ei ole pelkästään tekniikkaa, mitä tarvitaan, vaan pitäisi palata siihen, mitä ihmiset oikeasti tarvitsevat. Ja tota, tekniikka ei välttämättä ihmisille ole mitään muuta kuin väline. Ja joissakin tapauksissa on sofistikoitu niin pitkälle, että sä et enää ymmärräkään, että se on niin kuin tekniikkaa, jota käytät. Mutta monesti se on niin kuin vielä sellaisella niin kuin first generation tasolla, että sinne tarvittaisiin sitä niin kuin ihmisen näkökulmaa, millä sitä voidaan tuoda esille ja parantaa. No nythän on niin. Ja nythän on tullut ensimmäiset esimerkit siitä, että kuinka tämä teknologia on tuhonnut jonkun nuoren elämän. Ja joku nuori on menettänyt koko nuoruutensa jollekin blokkaamiselle ja nyt on hermoromahduksen partaalla. Että tavallaan on nyt havahtunut siihen, että sittenkin aidot ihmissuhteet, kohtaaminen, rakkaus ja toisten ihmisten koskettaminen onkin se juttu, millä me eletään. Se on meidän ravintoa. Ei tämä teknologia. Niin, se on niinku, se on, mä luulen, että tämä on välikausi, jolloin ennen kuin se sitten sopeutuu taas, tai mä positiivisesti uskon, että näin tapahtuu, että se niinku asettuu oikeaan mittasuhteeseen siis ihmiselämässä, niin että se ei johdattele meitä. Siis se on niin kuin ensimmäinen ongelma tekniikan suhteen on se, että se kyykyttää. Sä tunnet itsesi tyhmäksi, jos joku juttu ei toimi ja joudut niin kuin moneen kertaan miettimään ja käyttää siihen turhaan aikaansa. Mutta sit niin kuin isompana kokonaisuutena niin se, että minkälaisen roolin se ottaa ihmiselämässä, kuinka paljon käytetään aikaa siihen yksin tekniikan kanssa olemiseen, vaikka nytkin kommunikoidaan, että siinä mielessä loistava väline, että Kiinassa. Tämä Kiinassa oleminen on niin kuin miljoona kertaa helpompaa kuin on Skype ja muut välineet kommunikoida, niin että se maailma on pienentynyt tavallaan, niin kuin, tämä on melkein sama kuin olisi Tampereella Helsingissä käymässä. Joo.